Tervetuloa seuraamaan Maalämpökaivan porausta. Täällä Helsingissä ollaan Ränkitiellä. Lähdetääpä Erik kurkkaamaan. Mitä se tapahtuu? Näin tehdään. Kerro vähän tästä hankkeesta. Joo, tää on tosiaan tämmönen meidän tyypillinen kohde täällä Helsingissä. Tää rivitalokohde, jossa on 16 eri rakennusta ja noin 63 huoneistoa. Tällä hetkellä kaukolämmössä. Okei, ja tähän tulee yhteensä 14 reikää. Noin 4,5 kilometriä porakaivaa yhteensä. Poraukset kestää noin 2 viikkoa. Nyt ollaan päästy tänne poraustyömaalle ja tässä on kompressori. Kompura kuljetetaan työmaalle tämmöisellä isolla kuorma-autolla ja perälle menee poravaunu. Siinä on kompura ja tällä yhdistelmällä sitten porataan nämä kaikki porakaivot täällä. Ja tässä on porattu reikää ja nyt se on porarilla valmis. Sitten tuli 300 metriä syvää ja sitä on käytännössä päivän verran porattu. Käydäpä kurkkaamassa sitten miten jätteenkäsittely tästä eteenpäin toimii. Eli porauksessa syntyy kivituhkaa. Ja kivituhka puhalletaan tätä putkea pitkin tuonne konttiin ja viiään kierrätykseen. No mille tämä poraus näyttää? No hienoahan tää on. Todella siisti työmaa ja innolla odotetaan miten tää hommat tässä etenee. Ja seuraavassa vaiheessa mennään pihahommiin, katsotaan miten vaakaputkisot asennetaan ja nähdään seuraavan videon parissa.